Laurilla visiitti ja Kirkko täällä päin on. joo, näitä on. Tarpeeksi. Tässä oli ennen keskikoulu, nyt on tän näköisiä rakennuksia. Tuo vielä toi kansakoulu on tuossa ihan saman näköinen kuin ennenkin. Muistan kyllä siitä Lempin inimeestä sen, että niin kun me laulettiin sille nimipäivän, että Lempi tänä päivänä onnen saa, niin se sanoi, että ei saa laulaa, että Lempi pitää sanoa, että Ope tänä päivänä onnen saa. Jaha, niinkö se sanoo? Joo. Vai Tämä jäänyt mieleen sitä nimestä, ainoa juttu. Oli. Eli vai? Matkaa kirkosta keskustan suuntaan Rauniokirkolle on 300 metriä. Nykyinen kirkko valmistui vuonna 1953. Oli Taakkilan seurakunnan kirkonkellot, joista toinen on myöhemmin korvattu uudella. Käytöstä poistettu kirkonkello on säilytetty Karjalaan jääneiden muistomerkin yhteyteen Rauniokirkon viereen. Ensimmäiset luvut olivat Rannasalan ulkoteltaan valmistamat 1953 ja nykyiset ovat urkurakentamo Veikko Virtasen tuotantoa. Älä vaan kuvaa. Sitä mä en ole tiennytkään, että syövää naista ei saa kuvata. Mistä se johtuu? Se voi olla semmoinen sääntö. Joo. Tietää. Kuvataan tuo taulukki tuolta. Pääset samalla sinäkin vähän vilaukselta kuvaan. Aha, riittää, kiitos. Joo, joku. Paikalla on tuo Antoni Haapo ja sen
Kyllä, kyllä. Se on aika hyvät rahat, joku näistä kävijistä. Kuulemma seman tuolta ulkoa. Katoin vähän tuosta, miten pääsin tutustumaan, mutta se oli Vaasassa se firman pääpaikka. Sanostiinko ennen kuin tiukassa pääsi liukylly. Mä panin merkille, että se Kyllä heillekin näin. Eikä siinä ole mitään. Mä en tajua, miten siellä sitten olisi tommonen melukansa. Niin. Joku se on sanottu, että niistä voi tulla aikamoinen semmoinen ääni.